tämmöinen perinteinen kaupunki-maaseutu vastakkainasettelu, sehän on ohi. Maaseudulla ei ole klassista liikaväestöongelmaa, eikä maaseutu enää voi toimia minään yleisenä työvoimareservinä. Näin ollen painopiste menee aika lailla siihen, että mitä tapahtuu pienille ja keskisuurille kaupungille. Mun analyysi tästä tilanteesta on kyllä aika samanlainen, mutta sanoin, että kaupungistuminen on aika väistämätöntä. Ne elinkeinot, jotka nykyaikana kasvavat, niistä suuri osa on semmoisia, että ne menestyvät vain kaupungeissa. Ja kaupungistuminen on hyvä asia myös kaikkien niiden osalta, jotka mielellään haluavat elää kaupungeissa ja menestyvissä, hyvissä, eloisissa kaupungeissa. Ja moni ihan oikeasti haluaa kaupunkeihin. Mutta että kyllähän tämä vauhti on nyt aika kova ja siinä on sitten myös alueellisia häviäjiä ja näiden osaa pitäisi jotenkin niin kuin helpottaa.